shows display in Henry 4-6. Nyt toista pääsee myös kokeilemaan akiltisen tukkujen filosofiassa kaudessa 6. Ylätoista alkaa ilmoittautumaan ulkoa kilpailun pienessä tapahtumajassa kaudessa 6. Kilpailu on tarkoitettu 20-vuotiaan osallistujille. Competition begins in program room 4-6. Tapio tarjoaa koiranomistajille 10% alennuksen koiranomistuksesta, mutta et sen vielä tänään. Tule osastolle kysymään myös muista tarjouksistanne. Tapio on messuosaston pyörät haastatteluksi. Tervetuloa. Ja muistuttaa vielä, että parkkiin voi ostaa lippukassoja. Thank you.